Äitini kaunis ja lämmin, hymy kirkasti huoneen. Nauru tarttui kuin sade kevään, sanat jäivät sydämeen. Sanat viisaat ja leikilliset auttoi meitä jaksamaan. No huumorin ja sydämen lämmön äiti antoi lahjaksi vaan. Äiti, sinä olit meille parempi kuin 100 jänistä. Ryhti, rakkaus ja rohkeus, lahja meille ikuisista. Talviyönä kun auto kolaroitu, sinä nostit minut turvaan. Vasta myöhemmin itse äitinä ymmärsin, rakkaus kestää. Tie ei ollut sinulle helppo, mutta pääsi pystyyn sait. Opetit meidät kulkemaan niin, ylpeinä astumaan. Äiti, sinä olit meille parempi kuin 100 jänistä. Ryhti, rakkaus ja rohkeus, lahja meille ikuisista. Lähtösi tuli yllättäen. Sydän ei ollut valmis lain. Ei ole väliä kuinka vanha on. Äidin menettäminen on menettää osa itseään. Äiti, sinä olit meille parempi kuin 100 jänistä. Rakkautesi jää luoksemme, ikuinen valo sydämissämme. Mother, you were my light, even when the road was long. Stubborn, fierce, yet loving, your heart was always strong. Your hugs could hold the broken, I still feel their gentle glow. Heaven called you homeward, but my heart can't let you go. Mother, you live inside my heart. Your memory walks with me in the dark. Losing you means losing part of who I am, but love remains. It will never end. You buried your child in sorrow, my sister gone too soon. You buried your lovers grieving, yet love kept finding room. You battled pain and shadows, still you fought, still you stood tall. To me, you'll always be mother,
Ja niin paristakin kesää tuli tänne ja voi kanssa vaan katsoo jotain edes tai ihan mitä vaan. Sisko Lentuus oli kaunis nainen. Aivan uskomattoman kaunis nainen. Ulkopäin ja sisällä. Kaikki huomasivat, että hän kävi juonut. Mutta kaikkein parhaiten mä muistan äidistä hänen hymyistä. Ja hänen naurusta. Se nauru oli niin todella tarttuvaa. Hänellä oli erittäin nokkela huumorintaju. Sananlaskuja riitti joka tilanteeseen. Hän oli aito, suorapuheinen ja usein hyvin itsepäin. Hänellä oli oikeassa, vaikka oli väärässä. Kun minä sain tyttäreni Anastasian, äiti tuli Suomesta Floridaan. Se oli hänen ensimmäinen ja ainoa lapsenlapsensa. Hän oli erittäin omistautunut mummo. Hän oli minun kanssaan ja Jarmon kanssa synnytyssalissa. Auttoi Jarmoa hoitamaan vauvaa. He jäi luokseni minun tueksi, neuvonantajaksi. Ja hän näytti minulle, mitä äidin rakkaus todella on. Syvää ja ehdoton. Minä rakastin minun äitini halauksia. Ne oli niin mahtavia. Hänestä säteili lämpöä, joka täytti koko sydäntä. Viimeisen kerran, kun hän kävi Floridassa, syy miksi se jäi viimeisiksi kerraksi, oli ne hukkasi hänet. Olin onnistunut järjestämään hänelle pyörätuolikuljetuksen, joka matka oli Helsingistä Pariisin kautta Miamiin. Ajattelin, että silloin hän ei ainakaan eksy. Mutta he hukkasivat hänet. He veivät hänet valitettavasti Pariisissa väärään koneeseen. Ja äiti puhui ranskaa, eikä he kovin paljon viitti puhua englantia Ranskassa. Ainakaan siihen aikaan. Ja äiti lensi Baltimoreen. Ja sitten sitä kautta Miamiin. Hänen lentonsa saapui 7 tuntia myöhässä. 7 tunnin ajan minä ja Satu emme tiedä, mistä äiti oli. Soitin Satulle siitä, että en ole löytänyt äitiä vielä. Satu sanoi, no katon joku samannäköinen mummo Ruotsissa. Kun äiti vihdoin tuotiin sillä pyörätuolilla sitten, ja äiti kuuli mun äänen. Se oli niin uskomattoman valoisan hymy hänellä. Hän oli onnellisen koskaan, kun hän näki minut. Ei varmasti edes sen 9 kuukauden odotuksen jälkeen ollut hän edes niin onnellinen kuin silloin, kun hän näki minut Miamissa. Muistan, kun äitini hoiti siskoni kissaa Gryngeniä. Satu oli toissa, mutta Gryngen oli just saanut munuaiskiviä. Ja ne oli pidetty leikata, hän ei saanut syödä. Ja kissan nauku ja kurmi ja piti ääntä, kun iso pollikissa pystyy. Äiti kuunteli sitä ja pahoitti mielensä, kun ei voinut syöttää kissaa. Hän otti kissan ruokapurkin, pisti sen kissan eteen. No tossa on sulle ruokaa, mutta en mä voi sitä avata. Tämä oli tyypillistä äitiä. Käytännöllistä. Hieman humorista tai aina sydämen pohjasta. Äidin elämässä oli myös paljon vaikeuksia. Hän joutui kulkemaan läpi pettymyksiä ja kippuja. Ja välillä hänen tiensä oli raskas. Mutta hänellä oli sisu. Hän selvisi niistä kaikista ja opetti meille, minulle ja Satulle, että vaikka elämä ei aina ole helppoa, sitä voi silti nousta ryhdikkään
ja ylpeänä. Se oli hänen lahjansa meille. Ryhdy. Kulje pää pystyssä. Älä luovu itsestäsi, vaikka myrsky ympärälläsi raivaisi. Viimeisessä keskustelussa äitini kanssa oli perjantaina. Hän joutui sairaalaan lauantaina ja menetti sunnuntain vastaisena yönä. Juttelimme äidin kanssa. Koko keskustelu oli todella hauskaa. Me puhuttiin pitkän aikaan. Kiitos videopuhaleiden. Koko ajan piti sanoa äiti, kato tänne, mä haluan katsoa. Me juteltiin kaiken näköistä. Ja hän kysyi, että milloin tulen tänne. Olin luvannut tulla hänen kaihileikkaukseen. Mä sanoin, heti kun sä saat sen kaihileikkauksen ajan, sen leikkauksen, mä heti ostan liput ja mä oon siellä tuolla sun apuna. Äidin viimeiset sanat minulle oli, sinä olet parempi kuin 100 jänistä. Se, jos ette tiedä, se on vanha suomalainen sananta metsästysajoilta, jolloin 100 jänistä merkitsi suurta rikkautta ja onnea. Mutta äidilläni oli se tapa sanoa, sillä on minulle kaikkein arvokkain. Ja sillä haluaa lopettaa. Äiti, sinä olet meille parempi kuin 100 jänistä. Minä halusin sanoa kauniin kiitoksen kaikista, jotka muisti minun äitieni adresseilla. Minä en tiedä mikä tapa täällä on, mutta minä teen omalla laillani, niin kuin monen muunkin. Okei, lämmin osanotto. Lempeä tuuli hänet vei, valkeat taivaat kuiskivat. Tulkaa enkelit, kauneimmat. Anneli Lindrosin muisten surussa myötäläen. Birgitta Tunkkari, Jaana Kainberg, Anneli Mustonen. Osanottu suruun. Tästä saatte 2 henkilöä. Kaikki on niin hiljaa mun ympärilläin. Kaikki on niin hellää ja hyvää. Kukat suuret mun aukeavat sydämessäin. Ja tuoksuvat rauhaa syvää. Eino Leino. Anneli Lindrosin muistoa kunnioittain Kaisa ja Kenneth Karlström ja Bernilla Lindvall. Surussa myötäleen. Aamun koitosta iltaruskoon. Kulkija elämän taivaltaa. Määrän päähän saapuessaan. Unen rauhaisan vaipuu saa. Anneli Lindrosin muistoa kunnioittain Åke Niemi. Oi taivaan isä rakkahin, lepo lempoa hänelle anna. Käsi varsin hellin ja turvallisin, ikirauhaan luoksesi kannan. Annelia muistoa kunnioittain Tuulikki Salo, Riitta-Liisa, Raija-Leena, Ari, Teija ja Tuija perheineen. Humisee hellien lempeän tuuli, nyt rakkaan lähtien yllä. Hänellä on lepo, hänellä on rauha, hänellä on hyvä olla. Anneli Lindrosia lämmöllä muistoa ja suron osaa ottaen Timo Lehtimäki. Vetelin seurakunta, Herra kädelläsi uneen painan pään, kutsut ystäväsi lepäämään. Käsi minut kannattaa uuteen elämään. Ikirauhan antaa, valon jään. Tämä on virsi 517, värsy 4. Anneli Sisko Lindrosin muistoa kunnioittain. Jarmo ja Katri-Helena Hautala perheineen. Leena Kangas ja Lars Svensson perheineen. Seppa ja Reidon Kokki perheineen. Ja Heimo Torkel perheineen. Levolle laske luojani, armias ole suojani,
Jos sieltäinen nousisi, taivaaseen ota tykösi. Anneli Lindrosin muistaa kunnioittain surun osan ottaen Kirsti Timonen, Kari Timonen perheineen. Kaikki on niin hiljaa mun ympärilläin, kaikki on niin hellää ja hyvää. Kukat suuret mun aukeavat sydämessään ja tuoksuvat rauhaa syvää. Elino Leino. Anneli tädin muistoja kunnoitten Juha ja Arja perheineen, Päivi ja Isto perheineen, Maritta perheineen, Jukka ja Niina ja Tuomo. Enkeli hiljaa vierellä kulki, tarttui käteen, silmät sulki, sylissään kietoi siivillään, kuiskasi hiljaa, lähdetään. Annea muistoja kunnioittain Maija-Leena, Marko ja Sanna perheineen, Marika ja Saara, Jarkko ja Tanja perheineen, Kaija ja Riina perheineen. On maan hiljaisuutta ja sanaton suru. Lempeitä tuulia niiden isojen siipien alla, jotka sinut nyt kannattavat. Anneli Lindrosia lämpimästi muistaen Karl ja Niina Lindros perheineen. Minnet av Anneli Lindros hedras Britte och Unge Nyqvist samt barnen med familjen. Minnet av Anneli Lindros hedras Elsebrit och Per-Olav Forsström. Minä lähetän enkelin kulkemaan sinun edelläsi, suojelemaan sinua matkalla ja viemään sinut siihen paikkaan, jonka olen sinulle varannut. Annelia lämpimästi muistaen ja surun osaa ottaen. Sirkku Tunkkari Ylisuomu ja Ossi Ylisuomu, Pauliina, Marika perheinen ja Julius. Herren som är min herde, mig skall inte föttas. För att hedra minnet av Anneli Lindros har Bo Erik och Anna-Kristin Ripa och Maj-Len Ripa gjort en inbetalning in församlingshemsfoden i Nedervetel. Tackar. Aamuruskosta iltaruskoon kulkija elämän taivaltaa määrän päähän saapuessaan unen rauhaisaan vaipua saa. För att hedra minnet av Anneli Lindros har Sixten Slotte och Kaija Pikkarainen gjort en inbetalning till församlingshemsfonden i Nedervetil. Tackar. Kristus sanoo, minä olin kuollut, mutta nyt minä elän. Elän aina ja ikuisesti. Minulla on kuolemani ja tuonelan avaimet. För att hedra minnet av Anneli Lindros har Lilian Bruenda, Leif Kaas, licensmärkäka och familjen gjort en inbetalning till församlingshemfonden i Nedervetil. Kaunis kiitos kaikille, jotka tulitte äidin hautajaisiin. Osallistuitte meidän erittäin syvään surumme. Muistitte kukilla, osanotollanne ja adresseilla. Olen ikuisesti kiitollinen sitä energiasta, jonka sain kaikilta teiltä, jotka muistitte. Äiti oli minulle parempi kuin 100 jänistä.